Ben de domuzun mutfağı olma. Tytöt ja pojat, hattara on semmonen asia, mistä joka ikinen teistä tykkää, eiks niin? Tänään mun plääni on taas kerran luua jotain tajunnan räjäyttävää, jotain niin mahtavaa, että teidän tajunta päättää ottaa lopputilin. You're fired. Mä en aio tehdä vaan hattaroita, ei, ne, vaan mä aion olla hattara. Kelottaa sitä. Nyt te kaikki varmaan kelaatte, että Miska, miten sä mukaan voit olla hattara, ei se ole tehty sokerista. Ja siihen mä vastaan teille, että oletiksä just mun molekyylirakenteen? Oletiksä just mun molekyylirakenteen? Siis totuushan on se, että mä en oo koskaan tehnyt yhden yhtä hattaraa. Mä en ois kokeillut, mut mä oletan, että se ei oo mitään rakettikierrettä, jos lukion 4A:n oppilaatkin pystyy tekee sitä niitten huvipuiston duuneissa. Joten mä oletan, että myös mäkin pystyn siihen. Saa nähdä. Luultavasti sitten suora leikkaus siihen, kun kaikki on tulessa. Mutta jos sattuu tapahtuu niin, että koko homma se aivan täysin totaalisesti, niin mulla on kerrankin jopa plan B. Nimittäin mä oon hommaa ihan jäätävän kokoisen hattaratikun ja tehdä maailman isoimman hattaran. Drop the knife. Joo, ei kai siinä. Meillä on plääni, meillä on varaplääni. Meillä on kaikki, mitä me tarvitaan. Ainoa, mitä tarvitaan enää, on kaikki tarpeellinen. Joten lähdetään kauppaan. Alright. Joka ikinen mun projekti, nehän on täyttä tiedettä. Joten jos mä haluan onnistua, mä tarviin suoja-asun. Hei, mun vanha frendi. Moro. Mitä äijä? Älä huolehdi. Aku on kyllä turvassa. Tässä meillä on suoja-asuja. Mitä kokoa mä oon? 3XL, 2XL, niin kun tää on vaan 1XL, XL, XXL, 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 XL, XL Smith. Koko M, Classic Expert, koska mä oon klassinen ekspertti, niin totta kai. Ja hei, tässä on muuten aika niinku täydellinen kuvaus siitä, mitä me tullaan tekemään. Mä tuun näyttää tuolta, mä käsittelen vaarallisia kemikaaleja, mä luon täyttä tiedettä. Otetaan L, koska mun ego vaatii vähän sitä niinku ilmatilaa. Puku on puol onnistumista. Kirjoitkaa sen muistiin, lapset. Muistakaa, lapset. Käyttäkää suojausta. Protection is the key. Näet sä just täydellisiin. Kilo hattara. Muutenkin mikä siinä on? Miksi normihattarat on niin pieniä? Nyt on kaikki tarvittava. On suojapuku, hattarapuku, on backup plääni, eli maailman suurimmalle hattaralle maailman suurin hattarakeppi. Enää tarvitaan hattarakone. Joten tässä on meidän kone. Mä tunnen, miten mun sisäinen lapsi herää koko ajan. Siis mä oon aina halunnut omistaa hattarakoneen. Mä oon aina halunnut pystyttää hattaroita. Tänään sit tulee vihdoin ja viimein totta. Säkin voisit auttaa mua! Noni, meillä on hattarakone. Me ollaan näin lähellä täydellisestä hattaran teosta. Koko ajan semmonen fiilis, että tää niinku mun hattarointi ei tuu onnistu, koska miten niinku okei, tää kuun saa irti, mutta miten tässä on niinku tarkoitus saada mut tohon? Mut vaikka musta ei tulis hattaraa, pitää ottaa työvaatteet, working science man, tiedeasu. Padaa!
Tadaa! Mä oon muumi. Toi tohon. Hattarakone on valmis. Mä yhtä tiedän, miten tää toimii. Vois sä laikata jotain ohjeita. How to make cotton candy. Mitä ihan? Paljon sinne laitetaan? Okei. Okay. Alright, eli koska harjoitus tekee mestarin, niin testataan tämmöseen pieneen nössöhattaratikkuun tehdä aluksi semmonen niinku tavallinen normihattaja. Pff, normies. Step one, kaada hattaratydemit tänne. Naps. Ja naps. Eli ohjeiden mukaan, mitkä mä sain, tää ei vaadi muuta kuin sokeri tonne, naps naps, ja sitten hattara pitäisi niinku alkaa tulee. Mut mä en näe niinku yhden yhtä haiventa missään. Wait! Wow! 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 Hei! Huh! Hei! Wow! What the? Wow! Yeah! Oi! Oi! Just kun sanoin. Hei! Yes! Oh, look at that! Oi, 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 oi! Ai, kato minkä hattara kaveri iskee! Oi. First try! Siis eka kerta! Siis tää on ihan täydellinen! Tiedäks mun niinku usko tähän hommaan just niinku lisääntyi, koska jos mä onnistun eka kerralla tekee näin täydellisen hattaran, niin mä oon jo niinku periaatteessa hattara. Anero. Einstein sanoi, että sitä ei voida tehdä. Stephen Hawking sanoi, että sitä ei voi tehdä. Minä sanon. Ehkä. Ihmishattara. Let's go. Älkää kokeilko kotona. Mä en tiedä, miten tää tulee menee. Let's see. Ah! Pranked. Here we go. Oi. Okei. Nonni. Nonni. Oh. Hei. Oh. Hei. Lisää. Hei. Oh. Hei. Oh. Muut lapset aina pienenä ja sanoit, joo mä haluan olla poliisi, joo mä haluan olla palomies. Mä sanoin jo ihan pienestä asti, siitä asti kun mä oon istunut potalla, siitä asti kun mä oon pystynyt puhuu, niin mä oon aina ollut sitä mieltä, että kun mä kasvan aikuiseksi, musta tulee hattara. Tadaa! Mä oon ihmishattara. Tämmönen korsos tullu ihmishattara, sen takia mun kunto on vähän huono. Mä oon semmonen fiilis, että jos mä pyörin yhtään enempää, mä oksennon. Mä oon semmonen fiilis, että tähän tää niinku, että mä jätän tän mun ihmishattara eksperimentin nyt niinku tähän. Tää viito, miks mä jatkan sen syömistä? Mä oon huono olo nyt. Mä syön tätä hattaraa. Mulla on vatsa kipeä tästä hattarasta. Sitten mä vaan syön tätä hattaraa. Vähän niin kuin mä ajattelin, toi ihmishattara-homma nyt ei ollut ehkä se kaikista järkevin tapa syödä hattaraa. Se itse asiassa onnistui paremmin kuin mitä mä ajattelin. Mä ajattelin, että mä en saa sitä niin kuin mitenkään mun ympärille, mutta se jopa onnistui. Jollain tavalla. Mutta ei tarpeeksi hyvin. Joten plan B, toisin sanoen plan A, otetaan käyttöön ja se on maailman isoin hattara. Hattara jumala. I pray for you. Jännitys tiivistyy, kun hattarakone käynnistyy ja turbiini jatkaa pyörimistä. Sokeri kuumenee kuumenemistaan, mutta vielä mitään ei tapahdu. Miska odottaa.
ja odottaa, kunnes... Oi, täydellinen juonto. Ei huolta, savu kuuluu asiaan. When the hattara goes, it looks so nice. Onks tää taas näitä keissejä, kun ei tubettajan duuni on mitenkään helppoa. Tää sattuu mua käsistä. Op. Ah. Nonni. Hyvät naiset ja herrat, tytöt ja pojat sun muut. Meillä ei nyt se ihmishattara onnistunut, vähän niin kuin mä ajattelinkin. Mutta tässä se nyt on. Maailman suurin hattara. Oletettavasti. Tähän on käytetty verta. Tähän on käytetty hikeä ja kyyneliä sekä paljon sokeria. Olisi voinut kyllä laskea, että kuinka monta hattaraa tää itse asiassa vaati, mutta aika monta. Ja siinä se nyt on. Se on kaunis. Sit saa vaikka joulukuusen. Se on täydellinen. Se on ihana. Se on täydellinen. Pakko sanoa, tää onnistui paljon paremmin kuin mitä mä ajattelin. Tästä ei tullut makaronilaatikko. Tästä tuli maailman suurin hattara. Tai ainakaan mä en oo koskaan nähnyt tän kokoista hattaraa. En tiedä. Maailman suurin, kunnes toisin todistetaan. Mut joo, mun meni vatsa ehkä inan sekasin noista aiemmista hattaroista. Mä ehkä ihan viiti täysin yksin tätä syyä, joten eiköhän viiättää täydellinen, täydellinen, kaunis mestariteos maailmalle. Hei! Sori! Haluatko sä hattaraa? Tää on hyvä. On hyvä. Paras hattara, mitä mä oon koskaan syönyt. Paras hattara! Hattaraa! I am the king of cotton candy! Hei, haluatteko te hattaraa? Mä tein maailman isoimman hattaran. Ei ole mitään myrkkyhattaraa. Ei ole myrkkyhattaraa. Ota siitä hattaraa. Ole hyvä. Kertokaa, onks tää niinku teidän mielestä paras hattara, mitä te olette koskaan syönyt? Joo! On, todella. Kolmas tänään, joka sanoo tolleen. On, tosi. Tai itseasiassa kuudennet, jotka sanoo tänään tolleen. Kiitos, kiitos. Tsemppii lintsille vaan. Lintsille vaan. Ei, lintsi on mun arvonen. Lintsillä ne tekee perushattaroita. Mä teen taidetta. Mä teen historiaa. Hattara? Hei. You shall not pass! Haluatko sä hattaraa? Hattaraa? Ei. Hattara, hattara, hattara. Hattara, hattara. Noni, siinä se oli. Me yritettiin tehdä ihmishattara. Se vähän epäonnistui, mutta me saatiin tehtyä maailman suurin hattara. Vaikka se nyt vähän kutistui tässä matkalla, mutta ei se mitään. Ei se mitään. Me kuitenkin tehtiin se. Älkää väittäkö vastaan. Mut joo, jos dikkasitte videosta ja haluatte, että mä tuun tekee hattaroit teidän synttäreille, häihin tai hautajaisiin, no itse asiassa parhaat hattarabileet, niin please, leave a like, 50,100 likes, niin mä teen uuden hattaran. Hattaraa!